Joo, pakko oli tehdä tota, niin nyt video. Kello on 5:50. Tuossa on peuroja tuossa Myyrmään kohdalla. Tai tuossa mikä tuo Vantaa Energia-areenaa vastaanpäätä on peuroja syömässä. Mä ihmettelin mikä siellä kurkistaa, niin peurojen päät näkyy siellä piantareella. Peurat on tullut Energia-areenalle syömään. Joo, tämmönen mukava. En oo aikaisemmin peuroja nähnykään tuossa Energia-areenan luona vastapäätä. Näin se on nähtävä, nää peuratkin tulee näköjään tänne Vantaalle. Aika niinku tuohon cityin, melkein Myyrmannille. Aika rohkeasti ne peurat lähtee syömään kyllä tuohon, mutta ei se Energia-areenan vastapäätä peurat näköjään. Joo, se ei muuta kuin... Se on soronoo ja moronoo.